Moro, oltais taas vesivehmaalla. Niin no, täällä olisi noin FOR:n Street Racks ja No Prepin toinen osakilpailu. Ensimmäinen osakilpailu se ei ilmeisesti kukaan oikein kauheasti päässyt ajamaan, kun sitä on vettä, mutta Joo. tänään näyttäisi keli vähän paremmalle. Joo, vähän on kostea maa vielä, mutta ennustus näytti kyllä, että pitäisi kuivaa ja ihan lämmin olla. Eikä tästä hyvät kisat tuu. Joo, lähdetään katsomaan minkälaista kalustoa on tullut paikalle. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. No niin, ensimmäiseksi löydettiin Tomi täältä jo paikalta. Morjes. Moro moro. No, auto tikis. On. Tuliko sun talven aikaa mitään ihmeitä päivityksiä? Aika vähän. Perävälitys tiuhempi ja sitten vähän isommat takarenkaat ja pikkujuttuja. Joo. Ihan vähän sain tuosta keulasta painoa pois, mutta ei se ole kuin joku 10-15 kiloa loppupelissä. Ja Joo. näin, mutta takarenkaat on jo uudet, että ne on pikkasen korkeammat ja vähän erilainen rengassa. Niin mä vaihoin niin 2 pykälää tiuhemman välityksen, niin samalla muutin pikkasen korkeamman renkaan sinne. Joo. Jääkö kokonaisvälitys sitten tavallaan samaksi vai? Ei vaan vähän se on niinku tiuhempi. Joo. Se oli viime vuonna oli niinku liika harva, että se oli niinku pitkällä matkalla kiinni. Niin olisi saanut olla tiuhempi. Joo. Eli hyvällä pidolla odotetaan vielä isompia keulimisia. Niin. Nyt pyritään välttämään sit keulimista, Joo. että vähän niinku alusta hommia on kehitetty silleen, että koitetaan pitää sit keulaa enempi niinku maankamaralla. Joo. Kyllä. Se vähän haittaa sitä kulkua, jos on keula niinku kauhean pystyssä. Niin, joo, siinä ilmanvastustakin heti enemmän. Niin, ja muutenkin niin se pitäisi saada se niin kuin työntää autoa eteenpäin eikä ylöspäin, Kyllä. niin mennään niin kuin kovempaa silloin. Vaikka näyttävähän se on. No joo, on mutta ei se ole niin kuin oikein tarkoituksenmukaista. Kyllä. Joo, mikä sillä nyt paras aika on tähän mennessä? 607 meni Motoparkissa Liimaradalla ja nyt seuraava kisa meillä on Kauhavalla niin kuin SM-radalla, niin siellä olisi tarkoitus yrittää sitä vitosen aikaa nyt sitten. Täällä ei pito varmaan siihen sitten ehkä. Ei riitä täällä, että kyllä mä täälläkin ajoin viime vuonna 6.18 ja sitä pitäisi saada vähän nyt parannettua. Joo. Kyllä. No ei mitään kuin onnea matkaa. Joo, kiitos. Joo, terve! Morjesta. Moro, Jari, Saako- terve! Sulla on tämmönen hieno Volvo tässä näin. Joo, meillä on tämmönen tiimin 242 Volvo, pikkusen muokattu versio, että ei enää ihan vakiomallissa. No ei ihan enää vakio. Minkälaista tekniikkaa siellä on? No siellä on niinku periaatteessa P230 moottori pohjimmiltaan, et sitten pillettilohko on laitettu ja ison paahdinta ja kovat kamat sisällä sun muuta, että Joo. sitä kautta saatu kestäväksi ja ihan kohtuu toimivaksi. Joo. Mikäs tuo vaihelaatikko sulla? Siellä on Powerglide. Joo, niin mä kattelin kun Joo. on shifteriä. Niin... Joo, että kaksilovinen on, että Joo. se riittää tähän harrastukseen ihan hyvin. Joo. Ja ilmeisesti Volvon oma perä. Siellä on Dana 60 perä, mikä on Forlinkkiin sitten Okei. laitettu, että se on Joo. vähän jytympi kanssa sitten, niin ei ole ollut sen puolesta mitään ongelmia. Että hyvin kestänyt. Kyllä. Mikäs on tuo paras mitä täällä on ajettu? Varttimaili on 873. Joo. Et se on ihan hyvä ja mitähän meidän lentokentällä on
En muista aikaa nyt mikä oli, mutta Niin jos on ajettu ihan liimaradalla. joo, se on liimaradalla joo. ajettu, että lentokentällä 200 metriä me saadaan ajaa. Niin, juu. Sitten loppunopeudet meillä on päälle 200 kuitenkin niin kuin lentokentälläkin. Että Joo. 207 taisi olla nyt viime kesän ennätys ja Kyllä. aikaa en muista nyt, mutta Joo. No, se on kyllä hieno vitsi. Kyllä, niinku, kyllä vaan 240 on aina makea koppa. kyllä. Ja sitten tämähän nyt on pyritty pitää sellainen kohtuu kliininä ja sellainen, että ei nyt ihan lähdetä ampuu yli tot ulkonäköä, että pidetään niinku orkkismuotoilua siellä sitten. Juu. Toki sitten vähän kevennetty, että varapyöräpattia otettu pois takaa, saatu sieltä kiloja veke ja tasaisempaa pohjaa tehty sitten myös. Joo. Ja pien spoileritaakke, niin tuo vähän sellaista rasehenkeä siihen sitten lisäksi. Niin. Se on oikein. Joo, no eihän siinä muuta kuin onnea vaan tänään Juu, kapinoihin. just näin. Jees, kiitos. Noniin, kiitos. No niin, nyt alkaa ajot. Niin no, ihan justiinsa ensimmäiset on tulossa sieltä niin takaa jo ja keli on oikein hyvä, että ei muuta kuin vetoja. Joo. No niin, terve. Moi moi. Matka ilmeisesti tuli ihan ok tänne näin. Joo, tässä Noniin. oli tosiaan tämmönen prokkis meillä vähän vedettiin lennosta, että No. puikki ei ole vielä nipussa, niin pitäisikö meitä Rottesta lähteä koeponnistaa niin kadulle kuin tänne lentokenttäolosuhteista ripille. Kyllä, siis tää on mun mielestä sun hienoin vehje vitsi. Itellä on kanssa samalla 55. Niin. Okei, no niin, hienoa. Niin, mut joo, siis nyt pitäisi vähän käydä koettaa kuinka se kulkisi. Joo, kyllä, se olisi niinku tarkoitus ja tietysti jännitys on erittäin suuri, että pysyykö se yleensäkin läjässä. Aivan. Itse asiassa tänne pääseminen oli jo niinku ensimmäinen niinku sulka omaa hattua. Aivan. Sitten jos se vielä johonkin kulkee, niin Kyllähän se nyt kulkee ehdottomasti. johonkin menee, joo. Mikä se on sun oma veikkaus? No mä sanoisin näin, että se pitäisi, jos se menee 12 puolelle, niin on pettynyt. Okei, niin. Mutta ei never know. Niin, no se kaikki on auki, kaikki on riippuu auki. kaikesta, joo. Kyllä. Joo. Et oli silleen oli hauska tuossa noin matkalla kun tultiin, niin Vennu tuossa pelkää paikalla tsiigaili vaan, niin Blackist-puikki sivulle ilmoittelin tuosta noin, niin siellä taisi olla silloin jo, kysyttiin niin siellä, että veikatkaa, että mitä menee, niin oli siellä 150 vasta 60 vastausta jo niin tähän asiaan. Musta tuntuu, että puikin osalta ei varmaan ikinä ollut niin monta vastausta. No tää on symppis, hei. Tää on symppis. On. Classic Sevi vetää aina. Niin vetää. Ihmiset tykkää. Joo. Ja on tästä just kun kirjoitin se back to the roots meininki. Niin on. Niinku aito meininki. Että... Juu. Ja siis moni osaa samaistua niin ihan eri lailla. Niin on. Et vaikka siis puikkikin on hieno peli, mutta sitten taas se on silleen niinku... Niin, se on niinku eri levelillä. Niin, se on ihan eri levelillä. Niin on. Kyllä. No ei siinä, hei, onnea. Toivottavasti pysyy nipussa. Toivotaan, hyvä. Kiitos. Moi. Tänään on kyllä niinku mielenkiintoisen vehje ehdottomasti tää Speedmasteri.
Speed Runneri. Ai Speed Runner. Joo. Servoletti. Eikö niin on? Niin totta. No, nämä kaverit on tehnyt joka vuosi jonkun uuden auton. Niin on. Niin ja nyt teki siis 4 kuukaudessa oli Joo. tää auto tehty, että Se on aika suoritus. se on kyllä oikeasti suoritus. Ja yhden lähdöhän niin tuossa ajoin sanoi, että ei ollut niinku testannut mitään muuta kuin, mitä sä sanoit? Niin, se Vähän oli, ajanut. ajanut ihan siis muutaman kilometrin Joo. ja Matala kutonen. niin. Ja Street Weekille ilmeisesti menossa, niin Joo. Tuo sanoi, että ei ollut vielä tehokäytössä juuri mitään. Että, tai juuri mitään. niin, että oli siis ihan testiveto vaan. Joo. Hyvin se kulki silti. Joo. Hieno peli kyllä. On kyllä tosi makea. Hienoa, että joku tekee vähän erilaisia autoja. Niin. Arvostan. Ensimmäinen veto vedetty tossa noin ja Joo, kun se meni. se meni ihan sanotaan näin, että kohtuu hyvin, että Purniksessa oli silleen niin kuin tuntui, että nappulat oli kaikki sekaisin ja ei tiedä mitä tehdä, mutta sit muuten se meni ihan ok ja eikä nyt ollut mitään ylimääräistä ruovintaa eikä mitään. 5-7-0 se kyllä oli. Joo. Juu. Mutta tosi miedoilla säädöillä. Niin. Lähdettiin vaan katsoa jo ihan tuliterät renkaat ja se huonon Purniksen myötä niin oli ihan hyvä, että ei ollutkaan hirveästi tehoa laitettu siihen. Mutta ihan ok. Kyllä. Joo, muuten hyvin vehkeet toimii niinku. Joo. Että onks mitään muutoksia viime talven jäljellä? No ei oikeastaan muuta kuin, että mä vaihan auton. Niin, no niin, mutta siis Ei ole mitään, tähän ei ole tehty mitään oikeastaan, että tää on ihan suoraan. ihan suoraan mitä se olikin. Joo. Ja hyvä näin, tää on Niin toimiva hyvä konsepti, kombinaatio mikä se kuitenkin. muuttaa. Niin. Juu, kyllä. Et ihan jotain nappulan siirtoa sun muuta mitä Niin, mutta muuten kaikki on niinku vähän niinku ennallaan. tekniikassa ei mitään Joo, muutoksia. no niin, kyllä. Että tässä keväällähän mä vasta vaihoin tänne. No niin, juu. Mutta sit vanhaa niinku meinasinkin, että onko Niin. sit muutettu mitenkään. Ei. Joo. Kannata hyvä muuttaa. Mitä? Ei hyvä kannata muuttaa. Ei kannata joo, että sen on oppinut, että älä räplää, jos se toimii. Niin, no, nimenomaan, kyllä. Se on Juuri niin. näin. Eihän se ei muuta kuin vaan kovaa vetoa seuraavaan Joo, settiin. laitettiin vähän lisää tehoa ja katsotaan, että Purniskin onnistuisi, niin Noniin, sit vähän päästään kovempaan. niin. Siihen. Jees. Katsotaan mihin päästään. Niin on. Sillä lailla. Jotain kummaa. Testilähdöt ajettu. Joo, tai lajittelulähdöt. Okei, niin teillä on, kun tää on se vapariluokka nyt. Joo, meillä on lajittelut. No Prepillähän on vaan noin testilähdöt. Okei, joo. No mites siellä kävi? No, mä olin 4 lajittelussa 9 autoa, että pääsin sinne niin kuin ylemmälle puolelle, että seuraavassa lähdössä on sitten, tai ekas pudotuslähdössä on hitaampi auto Joo. vastassa, niin ja me sovittiin tuossa meidän ryhmän kanssa, että ajetaan 8 auton kaavio, niin ei käy sitten silleen, että loppuu aika kesken. Niin, totta joo. Ja kun on 9 autoa, niin siinä olisi ollut 16 kaaviossa aika paljon niitä tyhjiä Joo. tai soololähtöjä, niin me vedetään nyt 8 kaaviolla. Joo. No miten se toimii? Ihan ok. Nyt niin vähän säädin alustaa, katsotaan kuinka se menee tuossa seuraavassa vedossa. Ja vähän vielä olisi niin kuin petrattavaa, että niin viime vuonna on ajanut tässä Vesilehmaalla niin 10 verran kovempaa, niin
vielä tarvii vähän petrata. Joo, mutta täällä on moni vähän valittanut, että on liukasta edelleen. Joo, se voi olla, että se vasta tossa sitten loppupäivästä rupeaa paremmin pitämään. Joo, no niinhän se yleensä on, kun kumia tulee sinne. Niin. Joo, ei muuta kuin tsemppiä pudotukseen. Kiitos. No niin, terve. No, terve. Sulla on hieno Corvette. Kiitoksia. 69 paras vuosikertaa. No niinhän se on, kyllä. Minkälainen tekniikka siinä oikein on? No, tää on tämmönen vanhan liiton V8 kaasarikoneella. Tuossa näkyy meillä tommosia ilokaasulaitteita, mutta ne ei ole tälle kaudelle, ne on ensi kaudelle. Että nyt vedetään vapariin vaan. Kyllä. Ja se on 632 alumiini. Joo, se on oikein iso lohko. No joo, pitää olla. Kyllä se heti kuulee soundistakin, että se on kyllä makea, kun on niin oikeasti kuutiotuumia. Niin No kyllä siinä vaan on sitä. Nykyään turbovehkeet on muotia, mutta kyllä vaan tommoinen vanhan liiton iso lohko, kyllä siinä on hieno soundi. Joo, mulla on yllättäen niin välit naapureiden kanssa vielä edelleen ihan ok, mutta no vähänkin me yritetään varoa aina, että olisi mahdollisimman vähän pihalla käyttöä, mutta sitäkin, mä asun omakotialueella, niin kyllä, vähän kyllä. semmoista. Joo. Siellä on meidän talli. Mitä sulla on tänään mennyt? No tällä uudella koneella, kun meillä hajosi kone viime kauden, niin tällä on ajettu nyt 3 lähtöä. Eli periaatteessa varmaan mitä tänään on täällä näin ollut. Yksi ajettiin viime viikonloppuna. Joo. Ja no me ajettiin mikä 6004, me oltiin eka kerroksen jälkeen ykkösiä. Nyt mä uskon, että toi Seppo tuosta vierestä niin ajoi meitä lujempaa 59 tai jotain. Me ollaan ehkä kakkosia. Kyllä. Mutta meillä kuski mogas Transbreakin kanssa, että nythän mä oon tässä kuskina vähän huolissa. Okei. Ei saa toistua. Noniin, no mutta ei muuta kuin kato, nyt on kohta uusi mahdollisuus. Niin. No näin on. Nyt ei tarvii enää sit mokata. Niin no, kyllä. Ei muuta kuin onnea vaan. Kiitoksia. No, nyt olisi harjoitus- ja lajitteluajot ajettu ja seuraavaksi alkaa pudotukset sitten. Niin no, nyt pitäisi oikeesti ruveta ajaa kovaa. Niin, viimeiset säädöt autoihin, niin pelaa kunnolla. Kyllä. Lähdetään katsomaan. Ja sitten siinä sattuu tolle. Voittaja on, eli jatkoa seuraavalla kierroksella menee Jontta Lehtisalo. Ja niin se siinä kävi, että kyllä. Sillä lailla eteenpäin kaaviossa.
3 ja 6, 7. Raja 5, 7, 6, 3. Näyttää kyllä siltä, että sieltä tuli sen verran iso mossahdus ja savua, että nyt on pakko. Aina 741. Kyllä näin käy. Teemu Reikko saa taas 6-0. Ja mitä Äsken vähän tuppas savua tuppaa perästä, niin mitäs se oikein kävi? No siinä tuppas savua, enhän mä sitä itse nähnyt tietysti, että mä painoin vaan menee ja vehkeet rokkaa hyvin ja päätyy saakka ja sitten ennen kuin mä käännyin tuolla päädyssä, niin rupesi savua tulee apparilattiasta tosi paljon ja käännyin. Palomies heiluu siellä sen verran vilkkaasti, mä vedin vehkeet seis ja laukasin sammuttimen ja sammutti vehkeet ja sit sitä savua tulikin jo konehuoneen joka välistä ja autoon sisään. Kun konepelti pois katsottiin, niin ei mitään palamisen merkkejä missään. Ja todennäköisesti vaan ehkä vettä öljyä jossain kuumisosissa. Niin, että se sen takia vaan... Kyllä, että säikähdyksellä mennään ja moottori pyöri kuitenkin loppuun asti, että moottorissa tuskin on mitään ongelmaa. Hyvä. Se on aina paras, kun käy kauheasti mitään damagea. Kyllä. Palomiehet tuli kehut, että on hyvät sammutuslaitteet. Tuli testattu, että toimii. Kyllä. Eihän siinä. Kiitos kommenteista. Ei mitään, kiitos. Niin. Miten meillä menee? Tosi hyvin. Tuliko uusia ennätyksiä? Tuli. 187 oli loppunopeudet ja 12.8 nyt. Kiitos! Näyttää pitävän kyllä. Mennään 6973. Ja Hofi Haja 572 on päivän paras aika hänelle. Selkeästi höllää. No niin, se on vieläkin ehjänä. Se on vieläkin ehjänä, että ennen tulla rikkomaan, että tossa jo niinku
mekaanikko ilmoitti, että meinaat sit kuitenkin mennä rikkomaan, kun et halua kotia. Kertokielon päälle vielä. Niin no. Ja sehän kulkee ihan niinku pitääkin. Eihän siinä mitään. Se meni sinne 12.7 nyt. Noniin. Se paras. Et mä oikeastaan tuossa kerroinkin just äsken, että haluaisin tavallaan, että tää lähtisi viivalta yhden kerran silleen, että se ei jää sutisi siihen, että ei tarvii nostaa siinä. Niin kokeillaan tätä oikein puolella rataa, että jos se siinä toimisi, niin se voi olla, että siinä olisi pieni parannus. Niin mutta ihan tyytyväinen mä oon tähän näin, että toivottavasti pysyy läjässä ja toivottavasti pysyy kiinni, niin saadaan yksi semmoinen puhdas lähtö. Niin no. Joo, jää mukava fiilis muutenkin, kun pääsee kotiin vielä ajamalla. Joo. Mutta kyllä se ikävästi aina on silleen, että se yksi vielä, niin silloin se pitää tapahtua. Niin no, kuuluisa viimeinen. Niin on, kerran vielä. Niin no, kyllä. Jees, ei siitä tsemppiä, hei viimeiseen vielä. Thanks. Me ollaan täällä Mikon auton luona ja tuossa vielä finaali edessä. Kyllä meillä on finaali edessä. Taisi olla vähän Hannu-Hanhi meininki, että finaalipaikka soololla. Niin. Päästiin varmistelemaan vähän alustan toimivuutta tuohon lähtöön. Joo. Loistavaa. Sä olit vähän päivitellyt autoa talven aikaa. Kyllä siellä joo, aika paljon kaikkea pientä sellaista hienosäätöä. Mutta ei mitään sellaista jätti-isoa uudistusta tullut mihinkään osa-alueeseen, mutta paljon pientä. Joo. Toivotaan, että niistä kesän aikana koostuu pieniä puroja. Joo. No mites ne ekat lähöt? Liukasta. Tosi liukas päivä ollut. Nyt tarras hyvin tuossa edellisessä toi 60-jalkan ja löysäilin kyllä, etten ajanutkaan pelkästään sen 60-jalkaisen, että säästellään vähän Niin. finaalipaikkaa. No niin, mä kattelin joo. Mut hienosti se menee nyt suoraan taas. Kyllä siellä kaikki tuntuu olevan niin kuin viime kesänäkin, niin Joo. löytää sijansa ja pientä uudistusta ja siitä hierotaan nyt taas nopeampi kuin mitä viime kesänä. Joo. Ei mitään, tsemppiä finaaliin. Kiitos. Joo, kiitos. Joko? No niin, finaalissa. Joo, yllätys. Eikä se mikään yllätys ollut. No joo, pirun tiukkaa on ollut luistelemista ja kaikkea mahdollista, mutta reaktioilla ollaan tänään pärjätty ihan hyvin, että on ollut 0-0 siellä jonkun verrankin. Kyllä. Se on pelastanut tänään se. Joo, ja niin kuin sanoit aikaisemminkin, että uuden auton kanssa kumminkin uudet jutut, niin kyllähän nyt ihan hyvin istuu sit kumminkin. Niin, no yllättävän hyvin jo istuu, että kyllä se vielä on vähän opettelua, mutta nyt ollaan ihan hyvällä raiteella kuitenkin. Kyllä. Ei muut kuin tsemppiä hei, Kiitoksia. finaaliin. Koita vetää. Vedetään täysin. Aika monta kertaa, mutta sehän tässä on iljana, että Teslaulle me saadaan 9 takarikunnan paljon. Mika Raunio, Tervanet Kamaro. Ja voittaja on Juha Rimmi. Teknisiä haasteita. Mitä asiaa ja
Tän seuraavaan kisaan. Joo, meitä ei nyt mikään huono suoritus. No ei, mutta moni vertaa aina viime kesään. No joo, pelkkää kultaa, niin välillä potkii vähän takaisin päin. Kahtoiseksi. Tyytyväisiä ollaan. Ihan loistavaa. Onneksi olkoon siitä kuitenkin. Ei ollut silleen noin. Ei ollut kauheasti niinku mitään sanaa, että kumpi voittaa. Niin, joo, ei tarvitse maalikameraa hirveästi. Ei tarvi, se ei tarvi. Joo. Se oli aika selvä. Niin. Joo, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Se meni ihan, se oli viimeinen lähtö oli täyteen. Sellaiset kisat vesivoimaa tällä kertaa. Oli ja voittaa selvisi täälläkin. Joo. Ovi ykkönen ja Mikkoisen sovalla. Kyllä, joo ja siis niinku, vaikka ero oli maalissa olevinaan suuri, mutta eihän se ole siis tiukkaa kilpailua loppuun. Joo, aika tautut silloin. Jos kaikki olisi kummallakin onnistunut, niin olisi ollut tosi tiukka. Kyllä. Sellaista motorsporttia. Niin, se kuuluu lajiin, kyllä. Kiitos, katsoit videoja ja pistät kanavat